Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Core Manufacture pariin. Mä tein täällä hieman muutoksia, mä tein jokaiseen näiden linjan päähän tällaisen oman säilytystilan. Tuota linjastoa ei ole vielä tosin aukaistu, mutta tein tämmöisen oman systeemin tähän ja ainakin se on nyt jotenkin paremmin skulannut täällä. Niin kuin, no täällä on tietysti tällaisia ongelmakohtia, jotta jengi ei kerkiä tuota tavaraa nylppäämään näille linjoille tarpeeksi nopeasti. Ja vähän tuotanto pökkii, mutta täällä on myöskin pökkii monesta eri suunnasta. Eli mä oon täällä nyt vähän tehnyt tätä hommaa sillä tavalla, jotta mä oon tässä siirrellyt vähän näitä systeemeitä, eli mä yritän saada tähän samaan myymälään nyt vielä 2 myyntipaikkaa lisää. Mä en tiedä kuinka se vaan tulee onnistumaan, mutta mä todellakin toivon, että se tulee onnistumaan. Eli jos... Koska... Ei saatana, ei tää muuten tuu onnistumaan, koska toi on isompi kuin toi neli... Ei! Tää muuten onnistuu! Jukolaute, tää onnistuu muuten. Tähän onnistuu ihan hienosti, tää homma. Noin, siinä on 1 myyntipaikka. Sitten tuohon toinen ja hyvin samanlainen setti tehdään siitä. Ja tuo tuohon. No tänne tuli nyt näihin paikkoihin tämmöiset pienet sohovat, sillä nyt ei ole mitään merkitystä. Näin. Sitten me pannaan tänne automalli. Automallia ei ole valittu. Ja mitäs meillä täällä nyt sitten on? Katiskaa ei ole myynnissä, eikä laaporia. Eli katiska laitetaan myyntiin ja laitetaan se heti sillä 400%, mitä väliä silloin, kun se menee kaupaksi siltikin. Näin, ja aktivoida ja päästä ulos. No niin, sitten tänne tämä seuraava, ja tänne tulee sitten tämä laapori, ja sen hinnoittelu myöskin järkyttävän korkealle. Hinta on liian korkea talon soosista, äläkää syt viittikö. Noin. Katokaa tätä autotehtaan mallia, jumaliste, täällä on kova hässäkkä. Mä mietin tätä, että mun pitäisi hinta on liian korkea, siltikin 3 000 vilkkuu. Mikäs tämä yksi linjasto nyt on? Mitä täällä oli tarkoitus niin kuin tapahtua? Eli täältä oli tarkoitus tulla talon soosia. Onko talon soosia yhtäkään niin kuin tuo nippeli? Onko meillä tuo nippeli myynnissä ollenkaan? Ei, meillä ei ole nippeli. Me voidaan ottaa tää talon soosi itse asiassa. Tää on ollut niin kauan myynnissä, että muutetaan tämä niin kuin nippeliksi. Mä luulen, että nippeli voisi olla niin kuin korvata hyvinkin ton. Hyvinkin ton talon soosin nyt. Ja osta noin ja ovelta ovelle ja päästä ulos. No niin. Nyt näette tässä autotehtaan mallia, miten autotehdas rupeaa pyörimään. Sitten mä voisin missä näitä nyt on niitä, minä näitä automyyjiä nyt, herran jumala, täällä on niin paljon väkeä, että lähetä harjoitteluun ja anna bonus, se on niin kova jätkä. Sitten toi, annetaan sillekin bonus ja harjoitteluun. Hinta on liian korkea. Mun pitää varmaan palkata tänne itse asiassa. Jos mä annan muutamalle meksulle tästä nyt vähän niin kuin, itse asiassa ei mun tarvitse antaa meksulle fuduja, kun mä voin päivittää tuota vaikka näin. Oho, meni aika paljon rahaa, mutta ei sen ole väliä. Mä voin laittaa tänne muutaman automyyjän lisää.
vaikka pari automyyjää lisää, niin mä uskon, että täällä rupeaa niin kauppaa tulemahan. Ja järkyttävät määrät näitä vehkeitä jonossa. Jumalauta. Mutta tämä autoteeras ei nyt oikein taaro niinku pyöriä täällä sillä volyymillä, millä se voisi pyöriä. Mä tuosta muutaman ukon palkkaan lisää tuonne kantamaan noita laatikoita, koska se on nyt ehkä enemmänkin tärkeää kuin se, että voin täältä muutaman näistä pistää näistä mekaanikoista pihalle, koska en koe heidän olevan tarpeellisia tällä hetkellä. Sitten me voitaisiin ostaa tänne itse asiassa niin myyntipaikkoja, mainos, perussuosion kasvunopeus, odotushuone, mukavuusobjektit. Oliko täällä jossain se, että pystyi niinku kouluttamaan tavallaan noita myyjiä, mekaaninen asiantuntemus, logistiikka? Joo, ostetaan tommonen. Ja tommonen. Et saadaan toi logistiikka toimimaan paremmin, sehän se niinku olisi se mahdollisimman hieno systeemi, että olisi painonnosto penkillä ja sitten tuolla rumpusetillä, niin tuossa voi rummuttaa nyrkkeilijälle, kuulkaa, rytmiä. Näitä autoja on kyllä ihan järkyttävästi. Pitääkää mun palkata yksi kuljettaja vielä. Vähän rupeaa tuntumaan sitä, että mä joudun niinku palkkaamaan kuljettaja, että yksi kuljettaja ei millään pysty niinku hoitamaan näitä autoja tuosta parkkiruutuun. Vähän rupeaa tuntumaan siltä, hei, nyt kun toi ruutu on vittu tyhjä, niin mä myin tämän, apua. Yes, kyllä. Nyt mun pitää miettiä tätä systeemiä, että miten mä saisin tämän toimimaan paremmin, eli siis parkkipaikkaa niinku suurentamalla. Ja mä luulen, että mä siirrän tämän nyt tähän. Nuo autot tuolta varmaan pääsee vielä kääntymään. Sitten mä hävitän täältä kaikki nämä tällaiset mielettömän törkeät koristeet, koska näitä ei tarvita. Ja sitten tehdään tänne sellainen oikeanlainen parkkipaikka. Älä nyt vielä aja sitä autoa siihen, koska mun pitää vielä siirtää se noin ja lisätä siihen vielä yksi parkkis. Näin, johan on. Sitten saisinko mä tuolta siirrettyä yhden, niin mä saisin tuohon vielä sitten yhden parkkipaikan laitettua. Näin. Ai, no nytkö teettä päässä? Voi jumalauta. Mut saisinko mä tuohon sitten periaatteessa rakennettua vaikka toisen tämmösen kolmen auton parkkipaikan? On sijoitettava ulkopuolelle. Hinta on liian korkea, siltikin 71 tonnia tilillä rahaa. Hoitakaa sinne nämä tilaukset tänne näin. Täällä tarvitaan ihan selvästi, niin kuin laittakaa nyt. Täällä on hirveet jonot autoja ja mitään ei tapahdu. Mikäs tämä... Hei! Mikäs auto täällä oli? Ai niin, se oli talonsoosi. No me unohdetaan nyt talonsoosi. Talonsoosi. Talonsoosi on nyt pistetty, tiettäkö, vähän niin kuin pois mielestä. Niin.
peruskoriste, turvallisuus, vartijaposti. Ostetaan semmoinen, en mä tiedä mitä mä sillä teen, mutta nuo ei sitten avaudukaan tosta. Sähköä kaupungista, generaattorit. Mä voin päivittää nämä generaattorit tästä täysillä. Eli siis mulla on vähän semmoinen fiilis tästä pelistä, jotta mä en oikein tiedä miten tää nyt tulee sitten menemään, koska mulla periaatteessa rupeaa olemaan niinku kaikki. Mä voin myydä nämä. Enkä mä näillä mitään tässä tee. Kahdella generaattorilla aivan älyttömän paljon niinku virrankulutusta. Siis täällä on koko aika laatikot tyhjät. Laittakaa nyt tuonnekin laatikkoon joku jotakin, jotta tämä linja pääsee tästä etenemään. Ai niin, näistä puuttuu kaikista muuten noin. Jokaiselta linjalta puuttuu nämä kaikki tällaiset. Mutta mäpäs mietin, että saisiko sinne vielä ostettua niinkun edistynyt työkalupakki, joo. Ja pysäköintipaikka katolla, silppuriasema. Mä oon niinku päivittänyt oikeasti kaikki täysillä. Tää on niinku sinänsä huvittava, että nyt mä en enää niinku tiedä, että mitä täällä niinku, mitä mun pitäisi tehdä. Promotional objects. No niin, nyt mä voin periaatteessa laittaa tonne noita kaikkia niinku. Siis onks tää niinku, onko toi nyt ihan hölmö tämä siis? Eiks tää niinku vain aktiiviset tilaukset, sisältö. Kyllä täältä on ainakin näitä autoja tullut täältä linjalta, mutta tää linja on jotenkin nyt siinä pisteessä. Hei, katokas. Jumaliste, voi jopa päästä yksi auto menemään eteenpäin. En tiedä. Mut joo, päivitellään noi linjat tosta niinku semmosiksi, että ne on niinku hyvät. Edistynyt työkalupakki, joo. Edistyneen työkalujen joku ripustin. Joo. Ja sitten tommonen. Joo. Elikkä laitetaan tämä sama kuvio jokaiselle kohteelle. Näin. Sitten laitetaan tää työkalupakki jokaiselle kohteelle. Näin, tuolla se olikin jo. Ja sitten vielä tämä ripustin. Jokaiselle kohteelle. Niin pitäisi tulla ihan hyviä. Näin. Nämäkin pitäisi tästä päivittää. Nämä. Kaikkia. Ai! Täällähän seisoo yksi linja niin kuin ihan täysin. Mitäs tämä linja näin tekee? Tilaukset. Tuolla. Ja sitten, olikos täällä nyt sitten joku tämmönen. No niin, jos sitten taas tulisi tuolta seuraavaa autoa. Siis tää on niinku huvittavaa, että siis mä myin autoja ihan hulluna. Mä oon pystynyt ostamaan niinku kaikki tavallaan sen noin. Miksi tämä ei vittu toimi?
Tää on mun palkata vaan lisää näitä. Jos mä otan näitä 40 tähän kantamahan. Kaikki. Kaikki saatanan miehet kantamahan noita laatikoita. Et rupia olemahan niinku 40 miestä kantaa tavaraa hihinalle. Aika hauska. Mut tuleeks tota nippeliä, siis nippeliä, plasteria, aspiria, katiskaa, laaporia, siis mitä tätä tulee? Tätä tulee tuota, aspireja, plasteria, sitten toi... Siis katsotaanpas nyt, elikkä tuo on se runguu nelonen, tää pitäisi olla toi aspire, joo, sitten plasteri, toi on plasteri, sitten on nippeli. Nippeli on tämä. Sitten katiskaa. Tuleeko katiskaa tuollaista? Mutta laaporia ei tuu mistään. Laaporin suosio on niinku aivan älyttömän korkea, mutta sitä ei tuu mistään. Okei, siis me vaihdetaan tänne nyt tämä laabori. Koska onhan se nyt hullua niinku tavallaan myydä autoa, mitä ei ole. Joo. Ja sitten me ostetaan sinne Robocopit työskentelemään. Elikkä edistyneet Robocopit. Noin. Sitten sinne laitetaan nämä. Näin. Sitten edistynyt työkalupakki. Noin. Mä ajattelin, että joku tästä nyt niinku puuttuu tästä hommasta. Sitten nuo tommoset pikku setit tonne vielä. No niin. Näin. Ja sitten otetaan täältä elikkä otetaan tähän näin. Ja näin. Okei, sitten mennään tänne, tee tilaus, ja sitten täältä, mä todellakin toivon, että nyt tää lähtee tää tuotanto tästä niinku käyntiin, ja täällä kyllä jokittää pahasti tää ensimmäinen ja toinen linja, että se, tällä linjalla ei tota autoa kauheasti valmiiksi saada, että... Mut siellä ainakin kaverit rupes täyttää niinku näitäkin, niin on no, hyvä homma. Hinta on liian korkea. Perkele. Okei, sitten katsotaan täältä, mitä me vielä voidaan päivittää. Elikkä nuo on kolmosella, tuonne voidaan päivittää tuo, joo, purkaminen, purkamispaja, sellainenkin voidaan laittaa, tuokin voidaan laittaa, vaikka ei sillä mitään niin varsinaisesti tee. Tuo maksaa 40 tonnia, ei sitä laiteta. Sitten täältä näin pikamyyntihyvitys, joo, nuo täysillä. Noin, viimeinen. Haaskataan vähän rahaa näihin. Ei se mitään haittaa, koska rahaa tulee ovista ja ikkunoista. Me ollaan oikeastaan niinku piano- ja nyrkkeilykassa. Voidaan laittaa semmosakin tonne. Tää jotenkin tuntuu tällä hetkellä vähän ehkä niinku hölmölle, koska tota niin. Täällä on niinku aika paljon niinku nyt. Mä oon periaatteessa avannut pian kaiken, paitsi uudet autot. Mutta ollaan tässä vaiheessa, jotta meillä ei ole rahaa, niinku tavallaan saa enää mitään haittaa rahasta. Meillä ei ole niinku mistään mitään niinku sillai niinku, millä ei ole mitään väliä.
Katsokaa, meillä on heti kaupaksi tuolta. Uusi labori. Menee ihan saman tien, saatana. Katsokaa, piha tyhjenee niin, että epä peräs pysyt. Sieltä sai prototyypin toi yksi kaveri, prototyypin. Tehdas pyörii huonosti, mutta pyörii. Miksei tänne vittu tuoda tavaraa? Tuokaa nyt jumalauta tähän yhdelle linjalle tavaraa. Tää on ihan naurettavaa. Joka linjalta on tavarat loppu. Mut taas on 50 tonnia. 50 tonnia, 54 tonnia. Mä ostin kaiken näköistä uutta tavaraa. Tai avasin niitä kaikkia juttuja, että... Mitä tässä oikein saadaan? Purkamispaja. Wow, okei. Okay. Mihinkäs tällainen purkamispaja nyt laitetaan? Tuosta on tullut ihan täysin nyt henkilökunnan tämmönen tila tästä. Tuokin saadaan tuosta poistaa. Sitten toi saadaan siirtää ja toikin saadaan siirtää. Mä vähän luulen, että mä teen tähän nyt niin, että mä kutistan tätä itse rakennusta aika paljon. Koska tästä tuli henkilökunnan tilat. Ja toi suunnittelupaikka, niin... Noin. Paitsi, että sinne pitää saada nyt sitten ovi tonne. Pannaan sinne tällaiset tuplaovet. Henkilökunnan mukavampi sinne mennä käppäälemähän. Ja... Sitten jos otetaan tämä... Kuinka mä saisin tästä nyt kiinni tästä pohjasta? Eikö mä haluan siitä nyt vain kiinni, että mä saan sitä siirrettyä vähän? Ei tuota, kun... Jesus. Tosi ärsyttävä, kun en mä saa tästä nyt kiinni. Mä olisin halunnut sitä siirtää yhden naksun tänne päin, niin se olisi varmaan vielä toiminut ja näin. Mutta tuntuu nyt jotenkin hankalalle. Mä olisin halunnut sen purkamispaja vai mikä se oli, niin tähän näin. Kai me joudun tämän tekemään sitten vittu näin. Jotenkin. Kai se tuota pääsee se yksi auto tonne. Mä uskoisin, haluaisin ainakin uskoa. Ai niin joo, täällä olisi näitä pysäköinti useille autoille. Hei, mistä tommosen saa? Mitä mun tää ostaa? Onks se tämä? Silppuriasema ja... Ai, mä ostin nyt taas jo kaikki. Ai, tuota ei oo tullu vielä tuota... Tuota tuotetta. Elikkä me voitais tää pysäköintialue rakentaa huomattavasti... Luultavastikin vähän pienemmäksi. Tai... Tilaa yhden auto, suojaa sateelta ja tuulta, kapasiteetti 1. Ahaa, elikkä tota niin... Niin, kun me tosta otetaan ja myydään noita erinäisiä pysäköintipaikkoja, niin sitten niiden tilalle voidaan laittaa näitä tämmösiä vai? No jopas on. Sitten otetaan tuolta ja myydään. Tuo myydään ja myydään.
ja sitten ostetaan tilalle. Tilalle, tai oikeastaan se voidaan odottaa niin kauan, että noin 12 lähtee, niin mä voin sitten myydä. Satatuhatta rahaa. Mä oon haaskannut sitä ihan koko aika. Tällä hetkellä tää tuntuu nyt vähän jopa idioottimaiselta tämä, tiettäkö, tää pelaaminen. Tästä menee niinku ihan oikeastikin. Tästä menee tällä menolla niinku todella nopeasti mielenkiinto. Koska ei ole mitään väliä. Rahaa tulee ovista ja ikkunoista ja ukko on päivittänyt vittu ihan kaiken. Ja rahaa tulee siltikin ihan hulluna. Niin että what? Okei, sitten mitäs meillä oli semmoista, mitä me voidaan ostaa tänne? Missä niitä oli? Purkamispaja. Voidaan laittaa purkamispaja tuohon. Mutta sehän on sitten täältä niin kuin, testiaseman kauttahan pitäisi kierrättää periaatteessa tuonne purkamispajalle. Mitähän jos me tehtäisikin nyt semmonen homma, että me otettaisiin toi tuolta ihan täysin ja siirrettäisiin se tuonne, sekä sitten samalla tää henkilökunnan tila tuonne, purettaisiin tää koko helvetin rakennus tästä. Noni, sehän on siinä. Ja sitten me voidaan laittaa sen tilalle sitten tää silppuriasema. Noin. Ja vartijaposti. En tiedä mitä tuollakin tekee. Askartelut. Osien tuotantoasema. Kun tässä on sitten vähän se hölmö, että kun mikään ei oikeasti maksa mitään. Niin se on, tekee tästä vähän semmoisen, että what? Hinta on liian korkea. Hinta on liian korkea. Äläkää kiroilko siellä, kun laittakaa nyt vain myydä autoja. Sitten mä tästä katon, niin mikä olisi seuraava semmonen, mikä meillä on ollut kauan aikaa. Aspire 20, se voitaisiin tietysti vaihtaa vähän suunnitelmaa ja päivittää Aspire pois meidän myynnistä. Mutta katsotaanpas täältä vielä lisää näitä ostoksia. Niin tuolle ei voitu tehdä mitään. Täältä voidaan päivittää vähän nuo vaikka neloselle, ei mitään merkitystä, mutta voidaan päivittää. Flipperi, jumalauta. Lepo-objektit on täysillä, nuo on täysillä. Olikos tuo iso juliste, sitä ei voitu ostaa. Suosiobonus. Trendien suosiobonus. Näin. Ja nyt voidaan ostaa iso juliste. Vastaa tuotemerkin suosio 5000. Ne on sekin jo hyvin pian. Tutkimusasemia voidaan. Futuristinen ajattelu. Mä voin näitäkin tästä vähän ostaa. Tutkimushiomakone. Mä oon ostanut periaatteessa kaiken, mitä mä pystyn ostamaan. Pannaan täältä pojat miettimään uutta motelia. Ostetaan pojille sinne vähän työkaluja, jotta ne pystyy siellä hommia tekemään. Pistetään vaikka tosta myydään yksi pöytä pois, koska se nyt on vähän niinku turha. Ne pystyy kyllä tekemään, niinku, niillä on niin paljon siellä työkaluja, jotta pitäisi pystyä niinku tekemään ilman tota niin. Sitten tuonne henkilökunnan, sinnehän löytyy kaikkia uskomatonta romua lisää, niin
Niin, sinne saadaan kans laittaa ihan saatanasti kaikkia. Annaan sinne tollanen pöytä ja vessa. Hittu, mikä vessanpönttö. Flipperi. Tuos. Käviks siellä joku paskalla? Kiva, kun ei oo seiniä. Katokas, kun mikä työpaikka-edut. Aivan jäätävät työpaikka-edut. Löytyy kaiken näköistä. Tuohonkin voidaan laittaa tommonen... Tai no, ei laitetakaan. Kyllähän... Menee turhaa sitten vain lepäilyksi, kun oikein niin kun ruvetaan prassaamaan tossa... Tossa niinku tota hommaaneen. Mutta joo, siinä nyt odotellaan, että nämä kaverit saa tutkittua sieltä seuraavan auton niin kuin valmiiksi, jotta nähdään minkämoista katiskaa sieltä tulee. Että. Taas on 98 tonnia fyrkkaa. Tämä täytyy sanoa, että tämä on kyllä toisaalta vähän harmillista, että tämä meni niin kuin tavallaan tällaiseen pisteeseen, että niin kuin siis mikä? Aktiiviset tilaukset? Mikä vitun tilaukset? Luo. Taas on 100 hunttia rahaa. Mutta tosiaan tuon Aspiren tilalle sitten heti uutta mallia vaan. Ja sitten seuraavaksi varmaan toi Runkku nelonen lähtöä tuosta tota niin, pois. Ja. Näin. Muutenkin voi taas seuraavalla kerralla päivittää myöskin tämä osio tästä semmoiseksi niin kuin järkeväksi. Ja tehdä siihen niin kuin tavallaansa myöskin tämmöinen... isomman autotalon meininki. Mä vähän luulen. Mut tää linja kyllä, tää vetää uskomattoman huonosti. Mä en tiedä, mikä tässä linjassa niinku on. Muokkaa. No tee tilaus, tilaa saatana ne tavarat. Tää seisoo tää homma koko aika, kun täällä ei niinku... Mikä tätä Robocopia vaivaa? Niin, siellä on koko aika niin huonosti tavaraa, jotta... Pitääkö tehdä vielä semmonen asia tässä nyt ennen kuin lopettelee, että laittaa tähän nyt vielä näitä varastointialuetta ja laittaa tänne sitten vaikka näitä hyllykköjä. En mä tiedä, onko sitä mitään hyötyä. Niin ei tarvitsisi, jos nuo ymmärtäisi käyttää tätä hyllykköä tässä, niin ei tarvitsisi viedä aina tänne asti. En mä tiedä toimiiks toi. Katsotaan, ne lähtee käyttämään sitä, jos ne lähtee käyttämään sitä. Se on sitten sen ajan mures. Hinta on liian korkea. No kyllähän teille tulee mainokset, missä luultavasti on se hinta, niin miksi tulette tänne sitä riehumaan tänne meidän automyymälään? Tämähän on itse asiassa ihan hyvän näköinen teheras nyt. Tämä toimii. Mutta nyt meikäläinen kiittää ja kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa taas tämänkin jakson. Ja ne, jotka olivat. Ja ne, jotka eivät olleet, niin haistakaa hume. Niin. Ensi kerralla sitten. En tiedä mitä ensi kerralla, mutta mä epäilen, että pitäisi kehittää tätä myyntiä ja saada tota niin täältä niin kuin
saada täältä tosiaan niin tutkimuspora. En mä nyt, no tutkimusvyöhykkeitä voisi periaatteessa tehdä enemmänkin. Niin, jos me tehtäisikin tutkimusvyöhykkeitä enemmän. Jos me tehtäisikin sillä tavalla, että me laitettaisikin tästä tämä siirtäen tuonne. No joo, mutta ensi kerralla sitten. Meikäläinen kiittää kuittaa. Moi moi!